Okei, nyt on loppupuheenvuoron aika. Eli tutkimuksella on aina historiansa. Hopkinsin tutkimus on jatkumoa Turun yliopiston pitkäaikaiselle trooppisen luonnon tutkimukselle, joka alkoi jo Linneen aikana. Viime vuosikymmeninä turkulainen tutkimus on keskittynyt Amazonian luontoon, mutta ottaa nyt jalansijaa trooppisessa Afrikassa. Askel on pieni Hopkinsille, mutta suuri ihmiskunnalle. Tutkimuksen lähtökohdat ovat olleet haastavat sekä tutkimusalueiden maantieteellisen sijainnin että lajirikkaan ja huonosti tunnetun eliöryhmän takia. Siksi tutkimusasetelman merkittävyys, omaperäisyys ja uutuus tulee enemmän alueiden sijainnin ja eliöryhmän kautta kuin teoreettisesti haastavasta ja uutta luovasta näkökulmasta. Edellä mainittua ei pidä tulkita kritiikiksi. On näet hyvä muistaa, että teoriat kukoistavat tai kaatuvat havaintojen mukana. Väitöskirjan taksonomiaa ja ekologiaa yhdistävä tutkimusote on hedelmällinen. Paikoin Hopkinsin tekstistä kuitenkin näkee, että hän itsekin tasapainoilee lajimäärää maksimoivan taksonomisen ja vertailtavuutta korostavan ekologisen lähestymistavan välillä. Toisaalta paikoin Hopkins tuntuu roikkuvan väitteissä, malaisi on hyvä menetelmä, vaikka oma aineisto kertoo osin eri tarinaa. Tällainen kipuilu on tieteessä hyvä merkki. Ajatukset ja teoriat ovat ristiriidassa empiirisen todellisuuden kanssa. Tästä seuraa yleensä tieteellisesti jotain hyvää. Itse asiassa tänään sain tietää, että Hopkins on jo saanut postdoc-rahoitusta malaisepyyntiin liittyen. Keskustelumme tänään oli tieteellisesti mielenkiintoista, korkeatasoista ja ainakin allekirjoittaneille opettavaista. Hopkins pystyy hyvin perustelemaan valitsemansa tutkimusotteen, menetelmät ja tulosten tulkinnan. Hänestä on selvästi kasvamassa Turun trooppisen hyönteistutkimusperinteen jatkaja. Suosittelen Turun yliopiston matemaattis-luonnontieteelliselle tiedekunnalle filosofian maisteri Tapani Hopkinsin väitöskirjan hyväksymistä.